Marista Jussi lähtee viettää. Kello on 8.16. Tänään ollaan aika tuukas tässä vaiheessa vielä. Siko on yksi piuha hävinnyt. Tien missä on. Sitä mä koitan kovasti etsiä. Pitäis lataa P3 soitin. Hetken aikaa. Jos on joku 45 minuuttia aikaa. Mä en tiedä mihin mä oon laittanut sen. Mut anyway. Pitäis tää päivä taas lähtee rullaamaan. Oikein tiedät. Taisi sanoa, se on jumissä eilen. Niin pudonnut tuli partsille. Mut se viuha pitäis löytää silloin, niin sit olisi ihan jees. No sit jotain. Katsotaan tossa jossain vaiheessa myöhemmin. Ole mun, sinä voit vain kaipuuni täyttää. Ole mun, sillä voit vain unelmat näyttää. Olen sun, eiden ylitse syli mut sulje. Kokonaan Hello. Tämä elämä vierelläin kulje. Koetaan täällä yhdessä ilomme aineet. Jaetaan myöskin surut ja toistemme murheet. Vaikkakin mulla kylmä ja pitkäkin olisi. Silloinkin myötä tuulet mut luoksesi toisi. Sinä vain, ei muut mua huomiseen saa jaksamaan. Sinä vain, yksin pystyt mulle voimaa antamaan. Sinä vain, joka kerran rakkauden sait syttymään. Sinä vain, olet aina ainoa. Mitä jäis, jos sut kohtalo kauaksi veisi? Mitä jäis, jos sut luonani olla sä voisin? Synkkä ois sielu ilman rakkauden huutaa. Kylmä ois sydän ilman tunnetta suurta. Sinä vain, ei muut mua huomiseen saa jaksamaan. Sinä vain, yksin pystyt mulle voimaa antamaan. Sinä vain, joka kerran rakkauden sait syttymään. Sinä vain, olet aina ainoa. Sinä vain, ei muut mua huomiseen saa jaksamaan. Sinä vain, yksin pystyt mulle voimaa antamaan. Sinä vain, joka kerran rakkauden sait syttymään. Sinä vain, olet aina ainoa. Sinä vain, olet aina ainoa. What's up? Miten juhannusfiilis tänään, nyt parin tunnin jälkeen? Minultako kysyt?
Joo. Joo, no tää on tämä Janna juhannus, että ei tiedä sataako vai aurinko, kun tällä hetkellä sataa. Ei tiedä paistaako vai sataako. Niin, harvemmin tietää. Vois nyt vähän, kun se katsoo haikea nyt tonne sateeseen. Höttöseksuaali. What are you doing? She's chasing me. You coming? Picture? No, video. What are you doing? And I'm posing. You're coming? No? Take your bag, let's go. Take your bag and let's go. What are... Was that your towel? Can we go? Kestää jonkun. Well, I bought the sausage and the beef what we bought. You want it now? You didn't take this, did you? No. Put it down. It's out. Okay, enough. Next. I'm taking Good film. Yeah, filming. Especially now that the sun has come on my face and I'm all red, I suppose. Come on, honey. Go. Jump. I said. You're supposed to do what you will do when I say. Jump. What's up? Nothing. Anything? Enjoying the sun. Näyttää jotenkin omituiselta. Ei oo. Kauheet ole niinku mukavasti. Joo, emme tuolla ollut. Viattomasti. Se on kaikki nauhalla. Tosi. Ne uhottelee. Tosi. Tulee tappelu. Niin tulee. Se on kyllä mylly, jos ne laittaa siivet tolleen. Ainakin jotkut linnut tappelee tolleen. Silly birch. Ne haluaa molemmat mennä katsomaan mitä tuolla. Again. Showing the ass. This is a boy. In the right. One hour later. You trying to say something?